Oh. Oh. Kello on 12:00. 14 äsken ja tiistai päivä, eikö se Joo, tiistai päivä. Kesäkuuta. Mä jätän tän tota mun mittarin tänne, koska mä en tätä tarvitse. Joo, lähetään ulos. Joo, justiinsa kun lähin ja sit kuuluu, sit kuuluu. Tuo mun takana on toi taivas, niin. Se on todellakin musta. Ja ainakin halikossa päin. En ihmettele vaikka